Piippola. Pieni kylä Siikalatvan kunnassa. Tämän hetken väkiluu, 1251, vähenee jatkuvasti. Yksi tärkeimmistä tekijöistä paikallisväestön kannalta on Pentti Haanpään koulu, 50-luvulla rakennettu ala-asteikäisten koulurakennus. Tunnetun kirjailijan nimeä kantavan rakennuksen kohtalo on ollut useaan otteeseen kiistelyn alla. Viimeinen kiista ratkesi vuoden 2011 remonttiin. Koulu sai muun muassa uuden ilmastoinnin, hissin, eteisen ja useita muita parannuksia. Koulun tulevaisuudesta ei tässä taloustilanteessa kuitenkaan voi mennä takuuseen. Koulussa työskentelee 8 ihmistä, joille koulun lakkauttaminen merkitsisi elämänmuutosta. Rakennus pitää Piippolassa paitsi lapsiperheet, myös useat harrastusmahdollisuudet ja kerhot. Tärkeintä koulurakennuksessa ei kuitenkaan ole väkiluvun ylläpito, kulttuuri eikä edes työpaikat. Mikä on sun lempiaine? Puutyö. Miksi? Silloin ei tarvitse opiskella. On kouluruoka hyvää? Mikä on sun lempiruoka? Kalaheitto. Miltä tuntuisi, jos joutuisi lähtemään Pulkkilaan asti kouluun? Pahalta. Lähin ala-aste sijaitsee Pulkkilassa, 11 kilometrin päässä. Haanpään koulusta luopuminen merkitsisi paljon pitempiä koulumatkoja pienille lapsille. Joidenkin lasten koulumatka pitenisi jopa 27 kilometriin. Mikäli koulu lakkautettaisiin, 8 ihmistä menettäisi työpaikkansa. Osa perheestä saattaisi jopa joutua muuttamaan, mikä olisi pienelle kylälle suuri häviö. Kiitos viimevuotisen remontin, lapset ja aikuiset ovat saaneet pitää koulunsa, mutta kuinka kauan? Haanpään koulu antaa lapsille opiskelumahdollisuuden omassa kylässään. Se on useiden aikuisten työpaikka ja kylän kulttuurillinen tukipilari. Onko kunta valmis luopumaan tästä kaikesta? Vai olisiko parempi hakea vaihtoehtoja säästötoimenpiteisiin muualta? Jos koulurakennuksista on luovuttaa taloudellisen hyödyn takia, kannattaako säästötoimenpiteet aloittaa karsimalla kaikkein pienimpien lasten hyvinvoinnista ja koulutuksesta? Pallo on päättäjillä.